Haluan. Haluan opiskella. Haluan opiskella suomea, koska kolmas on pai. Pai. Ja sitten tulee Minä haluan puhua suomea, koska Haluan opiskella suomea, koska Minä haluan opiskella suomea. Minä opiskelen suomea, koska haluan ymmärtää, mitä tapahtui ympärille. Koska asun Suomessa. Minun mies on suomalainen. Minä haluan opiskella täällä. Haluan ymmärtää, mitä kaikki puhuvat. Minä haluan communicate parempi. Minun vaimon on suomalainen. Minun kisä on suomalainen. minä haluaisin tarvitse työpaikka. Sinä ostat jättelöä. yöllä on valoissa. Minä haluan ystäviä. Minä haluan olla psykoterapeutti Suomessa. Minä haluaisin olla runoilija on suomen kielellä, siksi minä haluaisin oppia suomea. Ja kuka sinä olet? Minä olen imperfekti. Ja nyt Mahta Sinä olet meille. eilen. Okay. Mitä sinä teet? A pois. Avasi. Eilen. Sana. Minun lempisana on joo. Kaikki suomalaiset puhun joo. kiva ja ihana ja Punainen. Joulupukki. Murmeli. Pulu. Sisu. Sohvaperuna. aurinkoa. Kuperkeikka. Löyly. Saari. Se kertoo kahdesta pojasta, Hannes ja Pekka, ketkä asuivat meren rannalla ja he halusivat mennä saareen, koska saari oli tosi kaunis. Sitten meidän pitäisi vielä pohtia tätä viimeistä kysymystä. Muistatteko, mikä on tarinan idea? Mikä on tarinan ajatus? Joskus se on parempi ei tiedä, mitä on totta. Jo, oletteko samaa mieltä Leenan kanssa? Minusta suomi kieli on vaikea, mutta kaunis. Suomessa puhutaan suomea. Sitten minun pitää puhua suomea. Minä pidän Suomessa. minä haluan löytää hyvää työtä ja sitten minulla on parempi elämä Suomessa. Minun kisä on suomalainen. Minä opiskelen